يلا باي سكشن الله كاكشن الله vanha. Ai no. Voitteko te pelaa letku? Mä en ole ihan varma. Vasemmalta, 2-0. Vaihteeksi 2. Tasan 2. Vaihto 3-2. Neljä 2. Vaihto 3-4. Tasan 4. Vaihto 5-4. Kuusi 4. Seitsemän 4. Kaksi 4. Yksi 4. Kymmenen 4, eräpallo. Erä Emilialle 11-4.
15. 15. Pelaa toinen erä. Emil johtaa erissä 1-0, syöttä 0-0. Yksi nolla. Vanhaa. Vaihtotason yksi. Vaihto 2-1. Vaihto tasan 2. Vaihto 3-2. Yli. 4-2. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Vaihto 4-5. Vaihto 6-4. Tätä pallo. Vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Vanhaa. 2-5. Kymmenen viis. Eräpallo. Oli.
60. Rapallo. Herra Emilialle 11-6. Emilia johtaa erissä 2-0. Pelataan kolmas erä. Emilia johtaa erissä 2-0, syöttää 0-0. Vaihteeksi 0. Vaihto tasan 1. Vaihto 2-1. Vaihto 2-3. Vaihto 4-2. Viisi 2. Eli vaihto 3-5. Vaihto 6-3. Vanha. 7-3. Kaksi 3. Vaihto 4-8. Viisi 8. Kuusi 8.
vaihto 96. Vaihto 79. Kaksi yhdeksän. Stroke, se ei pystynyt lyödä. Vaihto 10-8, eräpallo. Erä 4, 1-8. Pelataan neljäs erää, Emil johtaa erässä 2-1, niin ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihto tasan yksi. Kaksi yksi. Vaihto tasan kaksi. Kolme kaksi. Neljä kaksi. Yli. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Vaihto 4-5. Elätti.
Tässä on 5. Kuusi, viis. Lähet pallon. 6-5. Yli. 7-5. Vaihto 6-7. Tässä on 7. 8-7. Yksi, seitsemän. Kymmenen, seitsemän, ottelupallo. Ottelu Emilialle 3-1.